Ventrokluteaalinen injektio. Perustietoa. Lihaksen sisäisen lääkeinjektion antamisessa tulisi pistospaikkana suosia ensisijaisesti ventrokluteaalista eli vatsan puoleista pakara-aluetta selänpuoleisen pakara-alueen sijaan. Pistopaikka soveltuu käytettäväksi myös lapsille 7 kuukauden iästä alkaen. Huomioi, että pistospaikkaa ei tule käyttää rokotetta antaessa. Perustietoa. Ventrokluteaaliselle alueelle annettu lääkeinjektio on kivuttomampi ja turvallisempi, sillä siinä ei ole hermoja tai suuria verisuonia. Se on kaukana luun ulokkeista. Lääkkeen antamisen mahdollisuus ihonalaiseen kudokseen on vähäinen. Sijainti on helppo määrittää anatomisesti. Siinä on paljon lihasta ja vähän rasvakudosta. Ennen toimenpidettä. Valmistele injektioruisko käyttökuntoon. Injisoitavan lääkkeen määrä saa olla aikuisille korkeintaan 5 ml. Valitse oikean kokoinen neula, läpimitta 21-23 kaukea ja neulan pituus 40 mm. Tunnista potilas. Kerro potilaalle lääkkeestä ja lääkkeenantotekniikasta, toimenpiteen kulusta ja mahdollisista haittavaikutuksista. Ennen toimenpidettä ohjaa potilas oikeaan asentoon kylkimakuulle ja jalat koukistettuina. Jos injektio annetaan potilaan oikealle puolelle, potilas makaa vasemmalla kyljellä ja hoitaja käyttää paikantamiseen vasenta kättään ja päinvastoin. Injektio voidaan antaa myös potilaan seistessä tai istuessa. Injektion antamisessa tarvittavat välineet asetetaan desinfioiduin käsin pintadesinfektioaineella puhdistetulle toimenpidepöydälle. Välineet: käsihuuhde, särmäisjäteastia, lääkeinjektio, laastari, kuivat taitokset, ihonpuhdistuslappu. Desinfioi kädet. Paikanna oikea pistoalue etsimällä potilaan isosarvennoinen, suoliluun yläetukärki ja suoliluun harju. Paikannetuista luisista kohdista muodostetaan kolmio, joiden kärjistä vedetään kuvitteelliset viivat vastakkaisen viivan keskikohtaan. Oikea pistoalue sijaitsee viivojen yhtymäkohdassa kolmion keskellä. Voit merkata pistoskohdan esimerkiksi painamalla neulansuojuksella jäljen ihoon. Puhdista pistokohta alkoholitaitoksella yhdensuuntaisella vedolla ja anna ihon kuivua 10 sekuntia. Älä koske pistokohtaan puhdistamisen jälkeen. Desinfioi kädet. Poista neulan suojus. Käytä injektion antamisessa Z-tekniikkaa. Työnnä neula ihon läpi lihakseen 90 asteen kulmassa siten, että noin 1/3 neulasta jää ulkopuolelle. Vedä ruiskun mäntää hieman taaksepäin ja varmista, ettei neula ole verisuonessa. Ruiskuta lääkeaine hitaasti lihakseen. Vedä neula pois lihaksesta ja paina pistokohtaa puhtaalla taitoksella. Sulje samalla neulan turvasuojus sormella napsauttamalla. Laita tarvittaessa laastari pistokohdan päälle. Toimenpiteen jälkeen tarkkaile potilaan vointia mahdollisten haittavaikutuksen varalta, esimerkiksi ihon paikallisreaktiot, anafylaksiaoireet. Kirjaa injektion anto. Anna asiakkaalle kotihoito-ohjeet myöhäiskomplikaatioiden varalta.